Tervetuloa Sipa Jatkepaille. Tällä kertaa olisi tarkoitus aloittaa taas pitkästä aikaa työskentelemään tämän meikäläisen E30 kanssa. Vähän tosiaan, moni on varmaan huomannut, että tätä tässä viime aikana paljon tähän koskettu. Ja se johtuu ihan vaan siitä, että meille tosiaan tuli perheellisästä, niin ei ole ollut vaan aikaa tätä autoa väsätä tai laittaa tai ajella tai mitään. Niin se on nyt tällä tallissa autolla, että kerkeässäkin tekemään. Ja nyt todennäköisesti ensi kesänä sillä ehkä kerkeää ajakin, niin laitapa tänä talvena sitten kuntoon tämä auto. Ja tässähän nyt on kaikenmaan pientä vikkaa. Viime kesänä oli niinku esimerkiksi nuo takarenkaat täällä näin, niin aina kun lähti liikkeelle niin sutien, niin nämä takarenkaat pomppi ihan himona täällä, että joka paikka hajuaa siellä, niin se pitää korjata. Ja tuo ohjaus on ihan helvetin kiikkerä tässä näin, että koittaa luissa mennä, niin oikeasti pitäminen käsissä tässä autossa, niin ei oikein hyvä se, niin se pitää korjata. Ja sitten mitä näissä oli tuo bensasysteemi, niin se on erittäin toimiva ja luotettava, kun silloin on välisäilyt täällä peräkontissa ja pumput ja kaikki muut systeemit, mutta se on ihan saatana kova pitämään meteliä, niin sitten on tarkoitus siirtyä tommosiin tankisisäisiin pumppusysteemiin näiden ulkoista pumpuista, mikä täällä on, niin se pitää tehdä. Ja sitten mitä tässä kaikkia pientä fiksaamista, niin kun startti ei pelaa, se lakkasi pelaamasta, se pyörii vaan tyhjään, että niitä tällä hetkellä saisi käytetään autoa. Ja mitähän tässä oli, niin semmoista kaikkia pientä fiksaamista tässä, että ainakin nuo mitä luettelin, mutta aloitetaan vaikka nyt helpommasta, eli tuo bensakorkki tuolla pitää vaihtaa, koska jos muistatte jostakin se videosta, niin se aina viinat työnti pihalle, kun rupesi kumia polttaa ja pyörittämään. Niin tää vuotava bensakortti vaihtaa ihan ensimmäisenä. Tehdäänpä se tähän alkuun ja sitten ruvetaan tekemään monimutkaisempia hommia sen jälkeen. No niin, täälläpä näkyy tämä korkki. Tämä on tämmönen vittu minkälainen. Kuinkahan vanha paska jostakin, no vuodelta 85 tämä korkki ja korpunut tiivisti, niin tämähän ei tosiaan ilmeisesti pitänyt yhtään mitään. Niin nakataan se pois ja tässä on ihan pränikkä BMW OEM-osa tämän näin. Niin oi vittu. Niin. Pistetäänpä tämä tänne ja näyttää tunnustaa. Ja myydään, jospa se nyt pystyis pensat siellä sisällä tai viinat kai se nyt on. Niin. Passahan se tuohon väliin. Passaa. Hienosti. No niin, se oli helppoa. Mitä me sitten keksitään? No niin, tässä on tosiaan tämä vanha pensasetuuppi, eli toimii sillä, että koska tuommoinen Bossin 044 kopio, mikä mulla on tuo pumppu, niin se ei osaa pumpata bensaa ylämäkki, eli jos sen pistää suoraan tuohon vakio bensatankkiin, mitä sinne pohjaan kaidata sinne reikä, mistä se imee pohjasta, eikä sillä ylämäkkeä ja sitten siitä alaspäin, että se ei tosiaan osaa, vaan rupeaa kavitoimaan se pumppu. Ja niin tosiaan mulla on tänään tämmönen systeemi sitten, että täällä on tämmönen Carterin kaasarikoneeseen tarkoitettu pumppu, joka imee tuolta tankista bensaa täältä näin ja pukkaa sen tänne välisäiliöön. Tämä täältä näin täyttyy ja sitten täältä ylhäältä menee paluutankkiin, mitä ylimmäistä tulee. Käytännössä tämä kaasaritankin pumppu pitää niin täällä 0 painetta, mutta se niin nopeasti täyttää tämä säiliön täältä näin. Ja sitten täältä lähtee letku tonne Bossin 044 kopiolle tästä suoraan alaspäin tuolla auton pohjassa. Se pumppu se imee täältä säiliöstä ja sitten täältä pallaa moottorita tuohon säiliöön. Tää on ollut erittäin luotettava ja toimiva systeemi, vaan tässä on muutama ongelma. Nimittäin ainakin tuo pumppu tuolla plus se Bossin pumppu, ne pitää ihan järkyttävää meteliä tää autoa ajaessa. Ja sen lisäksi vaikka tämä systeemi ei voijakaan, niin tämä silti tahtoo aina haista viinalle täällä peräkontissa. Ja koska niin kuin huomaatte, niin niillä on reikä sun muuta, eli ne hajut menee tonne sisälle autoon. Se on vähän tympiä haistella sitä viinaa, bensahajua siellä. Ja sen lisäksi vielä tuo yksi Bossin pumppu, mikä tuolla on, niin se ei mulla ihan riittänyt kun koitin nostaa paarista ahteen ylöspäin, niin alkoi bensa loppumaan kesken, eli se on vähän poloinen se pumppu, niin tehdäänpä tälle systeemille päivitystä, eli käytännössä otetaan nämä täältä näin pois ja pistää tankin sisälle semmonen 450 litran Valpron pumppu, eli jos tuo bossilainen tuottaa 255 litraa, niin tai siis se jos tuo kopiopumppu tuottaa 255 litraa, niin se
Valpro tuottaa 450 litraa. Toki se on paineesta riippumaan, että ei se ihan oikeasti isolla paineella niin paljon tuota enemmän, mutta kumminkin enemmän tuottaa, niin saahan se bensaongelma riittämään, ja koska se on tankissa sisällä, niin se ääni pienenee siinä, ja se lisäksi mulla on pari muuta kikkaa, millä se äänen saa pienemmäksi sieltä. Ainoa vaan, että kun se on tuo kaasritankki ja sinne pistää ruiskupumppu sisälle, niin se saa pitää aika paljon reilusti tavaraa, jos meinaa luusutella menemään tai kehitellä, että seimaa se ilmaa sieltä. Mutta otetaanpa nuo nyt tässä ensimmäiseksi Vex. Ja tämä lähti heti hyvin käyntiin, koska kamerasta oli loppunut akku kesken tuohon noitten purkamiseen, joten ei oikeastaan mitään ole näytettävää. No, palataan asiaan heti, kun pistän uuden pumpun paikalleen. Ja ei tuossa introssa muuten sanomatta, että tähän on kans päivittämässä MS3 Megaruutta, niin siihen liittyviä lisäyksiä teen tässä videolla. No niin, sittenpä tätä pitäisi nyt tämä konehuoneen puolella tehdä, eli tällä ensimmäisessä kaikissa kriittisen ongelma on, että starttitahtoa pyörii ihan tyhjää täällä näin, eli se on tuolla alla ja se pitää ottaa meidän tämä imusori tästä päältä pois, että saa vaihtaa, että no periaatteessa nyt voisi vaihtaa varmaan ilmankin, vaan on se niin paljon helpompi, ja sitten pitää startivaihdolihaksi pistää tonne öljynsudatielalkaan tuo öljylämpömittari ja sitten uutta Megaruuttaa varten öljyn painemittari ja sitten tänne bensakiskaan pitää pistää bensapainemittari, niin niitä varten puretaanpa tämä imusora pois ja sitten öljynsuorat nikotelo pois ja sitten varmaan tämäkin ottaa tämä ahtopaineputki ja sun muuta estä tästä näin pois, niin aloitetaanpa niiden kanssa tästä näin tekemään ja puretaan pois näitä romuja.
No niin, sittenpä on startti-irtus. Mä tosiaan otin vielä ne 2 muuta johtoa, mitä en tuossa näyttänyt aikaisemmin irti tuolta. Ja sitten startti on 2 toroksiputilla kiinni. Normaalisti ne tuolta vaihdelaatikon puolelta tuolta alta irrotetaan, mutta ne on mahdollista tästä päältäkin irrottaa. Ja mä käytin tämmöstä E12 toroksilenkkiä, millä sai tuon tuosta liikkeelle. Ja sitten se kun saatte liikkeelle, niin tämmönen ihan normi 10 räikkälenkki, niin jos saa tuosta nysvättyä nyt tuo pulti auki. Tai jos se saattaisi pyöriä käsinkin tuosta auki, niin tällaisaa. Ja sitten mä just muistin, että tässä tuo vaihdelaatikon korvakko on tuo takkaa rikki. Mutta tuo vaihdelaatikko kyllä joka tapauksessa käyttää irti, niin mä teen sillä, että otan tämän startin tästä nyt irti ja pistän sen tuohon hollille, mutta mä en näitä pultteja pistä ollenkaan paikalleen, niin se helpottaa sitä tuon vaihdelaatikon irtikäyttöä tuolta noin. Elikkä voin kumminkin pistää sitä imusarjan takaisin paikalleen, niin ei tarvi muuta kuin kun vaihdelaatikko irrottelee, niin jättää nämä pultit pois ja sitten kiinni laittaisi vasta pistää nämä pultit kiinni. Voin tosiaan jättää tämän startin tähän pyörimään ihan vapaana, että se ei haittaa mitään. No niin, pultit on pois ja mä taas startti, tätä meikäpä tipahti syliin, elikkä näin. Tämä näyttää ihan ok tämä startti, että mä en ollut huonokuntoinen, niin kun mä tämän maalasinkaan, vaan jonkun takia tämä, vaikka tämä niin tällä nätisti liikkuu, niin tämä ei silti, tämä solenoidi vissi on tässä rikki, niin tämä solenoidi ei pukkaa tätä starttia tästä liikkeelle, tai siis tätä pendiksipyörää ei pukkaa tuohon vauhtipyörälle, niin joku siinä on rikki, en minä tiedä mikä tässä, että välillä pelaa ja välillä ei, ja vaikka tämä tosiaan on tosi nätisti tällä enää, niin tämä ei oikein ole hyvä, niin vaihtava tämä semmoisen, mikä varmasti pelaa. No niin, siinäpä mulla olisi uusi ja vanha startti ottamassa, ja tämä on tosiaan mikä oli paikallaan, tai muuten pelaa, mutta tuo solenoidi on vissiin rikki, niin se ei mene tuohon starttikehälle. Tämä on M40 koneesta itse asiassa, uusi startti mikä tuohon tulossa. Nämä on muuten samanlaisia, mutta tässä tosiaan täällä on kierteet ja tässä on läpipultit, millä se tulee kiinni. Ei niinku muuta eroa käytännössä oo. Niin mä nakkasin tuonne time-sertit tänne paikalleen, niin voi tosiaan käyttää ilman pulttia täällä näin. Tai siis voi käyttää mutteria täällä näin, että sen kun vaan kierittää pultin kiinni, niin tuonnekin myös paljon näppärämpi, niin se on helpompi alakarta saa kiinni ja paikalleen. Suikatetaan vähän maalia tuohon päälle, että näyttää sitä paremmalta ja pistetään paikalle, että tää on kyllä ihan toimiva kampe muuten sinänsä. Täällä olisi kyllä se välipala varmaan ollut siihen etu. Kato! Miksi mä ostin uutta? Täällähän tätä olisi ollut. Ei saatana. Ei tarvitse käyttää kun tästä nyt noukkia maasta ja laittaa kuippaan. Kato, kun muittaa tämä laatikkoilla pottaa irti tästä. Vaihdelaatikko? Miksi? Se kartani oli paskana. Niin? Se hajotti ne takakannakkeet tästä vaihdelaatikkosta. Ihan. No eikö niitä mukaan paikallaan saa? No se on hyvä hitsata sinne yläpuolelle mihin mä haluan. Niin se meni niinku laatikosta ratkaista. Niin laatikosta meni paskaksi. Älä pistä mitään kiinni imusarjaan ennen kuin se vaihdelaatikko on käytetty tuonne. No vata. No imusarja on oikeesti 2 minuutin mulla homma ottaa tästä pois. Niin siinä. Niin. Tämä alkaa olla hapeissa. Mä en tiedä, mä vissi niin paljon
Käyttänyt pois ja takaisin se. Niin sä oot puristanut ja vetänyt. Tää on osumaan siihen. Pitää laittaa semmonen kärpäleen syöjä imusuppina. Joo. Mikä ne isommat kivet estää tulemaan tänne sisään. Ja on sama kuin joku metalliverko menee siihen. Niin sulla lähtee tällä alkuperäisellä tämä. Niin. Vittu tässä on kyllä tämä letku yhtä huono. Niin jo. Joku sanoo että silikonit kun sitä ikkunen öljy läpi, niin sitähän tuo näyttää. Se vaan tulee. Se vaan tulee siitä läpi. Kun alkaa sullakin olla, että ei ole väliä miltä näyttää, kunhan pääsit liikkeelle. No nyt saa näyttää siistiltä, mutta se, että kun ei tässä ole sillä oikein siistimistä, vaan pitää siistinä. Niin kuin ei telot paikkoja. Niin. Ainut mitä mä sanoisin tällä puolella olisi tuohon sitä samanlaista harsua mitä mulla ja niin, mitä nämä teipit vittu. Se on niin kato, tässä vähän se suojapeltiä parantaa, kun aina kun sen käyttää irti, niin se repäisee sitä. Mutta sitä se ei ole Kiinassa kallista tuo mitä mullakin on. No niin, se pois siellä, kokeillaan starttaako se sitten. Tai oikeesti ei saa starttaa, kokeillaan pyörikö moottori. Okei. Joo, pyörihän se. Startti yllättäen hyppäsi pois heti hampaita, mutta emme jaksa noita pulttiikiristä loppuun, kun kumminkin kahvittaa ottaa pois kun vaiheelta kun polttaa, niin. Me uskomme, että se pelaa, ainakin se ei pyri tyhjää niin kuin edellinen startti, niin se on heti plussaa. Jep, eli uusi startti olisi sillä hollilla. Seuraavaksi näytänkin sitten bensan ja öljynpaineanturiasennuksen, mitkä yhdistetään siihen uuden megaruuttaan. Ja samalla vielä paikalle menee öljylämpöanturikin mittaristolle, mikä on aiemmin jäänyt laittamatta. No niin, nyt meillä on tämä öljysuodatiealka tässä näin, ja tämäkin on tosiaan tämmönen S50 S54 malli, eli täällä on tämä öljylauhoittimen jäljet ja termostatti tuolla, ja tässä on tosiaan, niin kuin tuolla Petrillekin jossakin videosta piti tehdä se isompi kierin tehty tähän näin, mutta tämä on nyt tarkoitus pistää tuo öljyn lämpö ja öljyn paineanturit, ja tämmönen on tuo mittaristolla oleva öljyn paineanturi, ja sitten tuolle Ekulle tulee, tuolle MS3 Megalle uudelle tulee tänne öljyn paineanturi, ja tässä oli muistaakseni 1.8 osa NPT-kierejä tässä M10x1, mikä oli vähän sinänsä erikoisempi, ettei tämä millinostolla tahtunut löytyä kierretappia, vaan nyt Oulun Fiksukselta löytyi semmonen vihdoinkin, niin on sekin nyt. Ja nämä vaan pikkusen ahasta, mä haluaisin mielellään tähän tulopainepuolelle kummatkin anturit, mutta tässä vähän on heikonlaisista ja tilaa. Periaatteessa tähän voisi pistää sen haaran, niin kuin Petrilläkin oli siinä, mutta ainakin tämä lämpöanturi pelaa suhteellisen heikosti siinä. Ja paineanturi kyllä pelasi, mutta tälle kierteelle ei löytänyt sitten taas oikeanlaista haaraa. Eli sitä suoraan tähän runkoon. Ja kyllä se saattaisi tuohon kohtaan esimerkiksi mahtua noin. Ja pitäisikö se pistää vaikka tuohon noin. Tämä on kartiokierteellä, että tämä ei tarvitse niin edes pohjaan asti mennä, että se jossakin se toppaa sitten. Niin. Pitäisikö tuo kokeilla pistää tuohon noin, että jospa se siinä mahtuisi olemaan. Kun tämä on näin pitkä, niin tätä voi pistää esimerkiksi tuohon pystyyn, vaan se pitää niin oikeasti tuolla, että se mahtuu kiertymään sinne. Joo. Pitääkö se koittaa tuohon täräyttää? Ei se ole 300 euroa, jos tämä menee vituiksi. No niin, reijät pääsi siinä ja sen verran oli hilkolla näköjään tätä ihme tuluppa, että pitää tuluppa irti, että tuo toinen mahtuu pyörimään paikalleen vaan. Eikä se pistää tämä NPT-kierre tähän ensimmäisenä ja se mikä se ei kun menee vähän tätä teflon teippiä sinne
kierteeseen pikkusen, että se pitää ja noin. Ja se meni vittu väärinpäin. Että pistää tosiaan niin päin, että se ei pyöri auki tuo teippi, kun se kiristää. Elikkä aina viin saatana hankala ajatella. Mennäänkö se näin päin? Vai oliko tämä nyt PTFE-teippiä? Mitä hittoa tämä nyt olikaan? Jospa se siinä pyssyisi. Sitten pistetään tuo tämä näin ja mä en tiedä, lähdetään tästä tiivistä. Alkaa sinne ihan kuuleva kupariprikka tai joku tonne väliin. Niin, nyt siellä on kupariprikka ja on näköjään 22. Kuinkahan tiukkaa tää uskaltaa vääntää? En tiedä yhtään. No, eiköhän se oo siinä. Toivotaan, että se pitää. En uskalla vääntää tiukempaa, kun siinä kumminkaan ei kovin paksusti oo alumiinia tuossa noin. Niin. Joo, tuo takaisin paikalleen. No niin, mulla on tosiaan samanlainen paineanturi, mikä oli öljyä varten, niin myös löytyy pensalle ja sitä varten tähän M52 rosteriseen pensakiskoon tein sitten tommosen rosteripultiin kierteet, oikeat kierteet mikä löytyi ja hitsasin tähän näin kiinni se kierteen, niin saadaan tosiaan tämä paineanturi tähän. Mä kyllä nyt varmistunut, että mahtuuko tuo olemaan tuossa, että eiköhän se mahdu olemaan, eli sinnekin kupariprikka väliin ja pyörätetään tuo anturi paikalleen. Joo, muusta. No niin, jospa se pitäisi siinä ja mahtuisi vielä paikalleenkin. Tää pensakisko on tosiaan porraamisen ja hitsaamisen ja kaiken muuta eläkin nyt kunnolla putsattu, että tää valmiina ottavasti paikalleen ja tää tuo paineen säätämäkin ottaa pois ja hetkeksi, niin pistäänpä sekin vielä kiinni sinne. No niin, tekitäpä sitä suuttimet kiinni ja tähän tulee nämä Petrin vanhat 630 dekat, koska tuo Petri autossa sitä tehua tulee olemaan enemmän, niin se vaatii niitä isompia suuttimia enemmän. Ja nämä pitäisi olla vielä ihan juuri riittävät meikäläiselle, niin pistetään nämä pienemmät suuttimet tähän meikäläisen autoon paikalleen. No ja vielä klipsit sinne. No niin, takataanpa sinne imusarjaan kiinni. No niin, ja sinnehän mahtuneen pistämään liittymään paikalleen, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa.
Nyt on sitten johot, kun testeltiin näille uusille antureille, eli tosiaan tuo öljynpaineanturi on täällä näin, ja nämä ei alkuperäiseen kapeakasta lampujen johtoihin, koska niitä tämä ekan kanssa käytetään, niin pistin, niin saa nämäkin johot hyötykäyttöön tarvittaa uusia johtoja, niin ne on täällä liitetty ja hyvin yksinkertainen kytki, eli siellä on yksi näistä on +5 volttia, toinen näistä on maa ja sitten on signaalin kolmas näistä, niin ne on kytketty ja mä oon sitten vastaaviin oikeihin paikkoihin kytkenyt tuolla moottoriohjauksessa ne, niin voidaan takata tämä vaan tänne öljynpaineanturi paikalleen noin, se pitäisi sieltä pelata ja sitten tämä tosiaan tulee tänne bensapaineanturiin, mikä tulee tuossa noin, niin tuohon noin törkästään kiinni sitten kun asennan ja sitten tämä on jo aikaisemmin asennettu tuo ahtopainesolenoon, niin tämä näin, niin tämä on tuossa sekin käyttänyt lambdajohtaja, eli on aika hyvin hyödynnetty nuo lambdajohot tuolla, mutta olisi siellä vielä yksi virta ja sitten yksi singlipi, jos johonkin tarvii semmoista, niin tuodaan tämä johtokuori tässä sulkia, niin tästä näin ja no, katsokohan ne nyt oikein. No niin, ja se on hyvinkin sen alkuperäisen näköinen nyt, että paljon huomasi, että se on tehty jotta ja että sä voit tätä vielä pistää paikalleen, koska takapuolella on imusarjat ja muuta. Pistää sitten viimeisenä tuon paikalleen, niin se on sitten siellä. Ja tää itse vielä tälle öljylämpöanturille, tää menee eri paikkaan tämmönen mittaristolle, niin mä tein vaan vetää tästä yhden johon vaan jostain tuosta tonne mittaristolle huomaamattomasti. Niin. Mut se on sellainen simppeli, että antaa se olla, että kasataanpa sitten tätä vehettä loppuun tästä näin. Ja konetta ei nyt oikeasti ole kasattu loppuun edes vielä, kun tämä video ilmestyy YouTubeen, joten katkaistaanpa tämä video tähän näin. Seuraavassa osassa keskitytäänkin sitten koneen jäähdytyksen parantamiseen.